olemme HT, eli kansankielellä Hellyden turbiin. Hellyden turbiin. Kyllä, hyvää iltaa, hyvää iltaa. Ensimmäisessä live-lähetyksessämme virallisessa. Ja emme ole tänään täällä valitettavasti soittamassa teille, olemme kertomassa suru-uutista. Esittelemmekö me itsemme? Tässä on ensimmäisenä päävokalistimme. Ja pamppumme. Pääpamppumme tietenkin. Diving Sports. Ja sitten esittelen myöskin se toinen, niin muistella sut. Hän on Larvin Steel, pääkitaristimme ja basistimme ja kielinen rock. Ja siellä kohtaamme suuren synistin, joka on kokonsa lisäksi myöskin suuri soittotaidoissaan ja riffeissään. Hän on Aare. Ja mitä tulee tämän päivän sen uutiseen, niin mehän lupasimme, että marraskuussa tulee lähty julkiseksi kuningaslevy, joka muista mulle tulee vieläkin kovempi kuin mitä siitä on luvattu. Eli se on bonusta, ihmiset hyvät. Mutta se vaan on semmoinen juttu, että se tulee vuonna 2011 vasta julki, tuossa kevätpuolella, aikaisessa vaiheessa kuitenkin. Kyllä. Ensimmäisellä puoliskolla. Ensimmäisellä kvartaalilla jopa. Kyllä näin. Toivottavasti. Kyllä. Tähän tähtäämme. Kyllä. Joten tehkäämme kun me juokaa ja ottakaa rennosti. Kyllä. Tulette yllättymään positiivisesti. Nauttimaan seurastamme meidän levymme kanssa silloin. Se on suurta juhlaa. Pienen hinnan vuoksi, tai jopa sen takia. Tänne he nyt tehty rahaa sieltä kuistelua. Tätä me rahasta, meillä on rahaa niin paljon normaalisti. Mutta iloitkaamme musiikista meidän kanssa vielä vähän aikaa, mutta saakaa jäljellä. Hoi!